Et sä silti isäs poikia olla. En oo kumia kukon poika. Haa! Haa! Mikä min? Voihan leipä! Voihan leipä! Hei juttista morjesta, tervetuloa taas takaisin Maisamerkaarin pariin! Tähän on tullut muutama päivä viivytys. Tähän on tullut muutama pienimuotoinen päivitys, joten käydään katsomassa, mitä uutta me löydetään, ja teemme sen hietti. En tiedä, mutta pelin FPS rupeaa olemaan vittu sitä rataa, saatana, niinku, että tää kohti ihan niinku, ite pysty pilaa kohta, tää on varmaan 5 FPS. Siinä on meidän hieno terde nyt sitten. No tää kyllä perkkel hieno, ainut vaan grilli puuttuu vieläkin. Täällä on pimeäkin, kun perseeseen kurkistais. Onks meillä pihavalo? Totta kai meillä on pihavalo, miksei meillä olisi pihavaloa. Ainut vaan, että siihen ei oo katkaisijaa. Niin, mitäs täällä nyt sitten olisi? Sitten. Laitetaan tänne vähän valoa, niin nähdään jotain. Niin, eli se yks saikana paskiainen ei oo vieläkään tilannut tuota. Me ollaan se 2 vai 3 kertaa sille viety. Siinä! Kompakti hylsysharja! Pystyykö sillä niinku rusikoimaan nopeammin kuin noilla lenkeillä? Ehkä me tehdään silleen, että me otetaan tuo ja tuo ja kyllä on nyt missä vitussa kirjekuorio. Mitä? Missä mä en? Mihin se meni? Ei se meni, saatana. No mitä? No, jos me käydään hakee kukko, kun se soittaa, kun me emme nukku. Se voisi olla helvetin hyvä yreä. Me ollaan haettu sitä pitkää aikaa, jos sillä on kertaa jotain asiaa enempikin. Mulla on sille kiljuakin, perkele myyrä. God of Thunder. Oh my God of Thunder. Niin siis, mikäköhän tää nyt olisi tää päivitys? Koska toi Tirde. Ja toi hylsysarja oli jo mun mielestä siinä edellisessä. Ja nyt tuli joku, mikä se oli, 8-9 megan päivitys nyt. Ja siin sit tuli. Ei miten. Ei taaskin miten. Noin. Noniin! Kuka se siellä, kuka mahtais olla? Kuka mahtais olla? Kuka mahtaisi olla, kuka tuolla puhelimen toisessa päässä on? HALO! Moro. Hyvät on valo. Ne lisävalot olisi kyllä ihan kiva niinku tähän. No niin, saatana säkki pimeä tää koko perkele. Tämä Peräjärvi on niin säkki pimeä paikka, ettei täällä pjarkkele meinaa nähdä mitään näillä valoilla. Kohta nassahtaa ihan salettiin taas takapuskuri irti niinku aina, tai sitten takapönttö niinku aina.
Niin ja sit siinä oli semmonenkin homma, että nyt mä otin varmaan noin ihan turhan takia noin skipanderuspöntöt mukaan. Koska se äijä kuitenkin jää töröttää, saat... Mikä se oli? Varmaan tippu jota. Se äijä jää kuitenkin töröttää vaan siihen saatana postilaatikolle, eikä se lähde siitä mihinkään. Ei oo heti! Ei olekaan hetkeen tullut ajeltua Peräjärvellä yöllä. On nalkakin oika. Teemo on laittanut kiskan kiinni, se ei myy minulla makkaraperunoita. Tollaan sit yritinkin tehdä. Ei saa noin tehdä. Siellähän se napottaa. Auto on läski. Siehän tuli nopeaa. Ja perkele. Sitä paskana tänä auto. Ähkä se ei aina jaksa vapaata mun juomisesta. Mä olen kyllä sitä mieltä, että juominen on juopon työ. Älä saatana ränglästä käsijarrua, kuulikko. Näin kyllä, että sun käsi kävi siellä. Äläkä hiero ittees mun autossa tai sen lennät pihalle. Ai niin joku. Sulle ei nyt oo turvavöitä, kun ei mulla ollut varaa ostaa kuin itselleni. Ei saa. En mä nyt tässä mitään ihan hirveet uudistuksia kyllä taaskaan löydä tässä pelissä. Jos kerran me ei saada hylsysarjaakaan tilattua ja Teemo nyt ei jostain syystä halua tilata edes sitä konepeltiä Scoopilla, niin ei pitäis nyt ihan hirveesti taas tätä uutta tekemistä löydy. No toivottavasti saadaan jos tuo satana känninen munapää kotiin. Nyt kun mie oikeesti tuli kerrankin Nokiaan. Mikä se oli se yksi kerta, kun se tönnötti 2 vai 3 päivää siellä. Siellä tuli Nokiaan! Ulas autosta! Tästä talo! Jäähän tähän näin jätään minun. Joo. Kiitoksia vaan! Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa. Herran perse! Kiitos ja näkemin. Näkemin. Voihan leipä! Voihan leipä! Joo. Voihan leipä kompastuksen jokin ojaa vai mitä sille tapahtuu? Pystytään mä... Pystytään! Whee! Pystytään me heittämään sitä. Ei. Eli me pystytään ottaa tätä niinku vehkeistä kiinni ja kantaa sitä siitä. Vittu. Helvetin hienossa asennossa se. Pysy siellä nyt ja jalat pois välistä. No kai te nyt perkeleen äijä mennä sinne. Mitä te lapeta säätän? Koita nyt olla saatana siellä. Käsi pois edestä, mä en näe mitään. Painaksä saatana läski noin paljon, että auto
Voitko ottaa sen käden pois edestä? Älä mieti minua kukaan! Ahaa, mulla tulee kusettu päälle. Onpa tässä öriseminen siellä mun jaloissa. Saadaanko me väännettyä toi tota... istuu meidän terassille kipi pönttökouraa. Tai siihen pöydälle sillä lailla, mitä se istuu kotonaansa. Se on niin sekasi toi äijä, niin se luulee varmaan, että se on himassa. Niin sit se ei ehkä lähde pois, kun me mennään nukkuun. No, ei varmaan. No nyt voi vihdoin viimein sanoa, että... Honey, I'm home! Kun mun honey on tossa... Ätjäläsäjänä! No, miltäs nyt tuntuu? Tä? Nalle, aivan. No ulos sieltä haisemasta. No, hieno. No, kun me kannetaan sut nätisti tonne. Tästä tulee nälkä, kun tämmöset porsasta kantaa. Ja siihen, kun ajattelit jäädä. Ei kun hei, nyt mä tiiä. Sinä saat nyt... Sä saat nyt olla mun... isähahmo, koska mun vanhemmat hylkäs mut. Menet sinne. No mene sinne. No mene! No mennään tällaisiin. Matala liito. Pitikö sä nyt repiä niinku munista vai persvausta vai mistä? Noni. Et sä viitsisit, sä olla nyt vähän yhteistyöhalusen. Noni. Hive. Hyvä. No, sehän on siinä, saatana. Miun isi on siinä nyt sit. Tehdään sun olos nyt kotoisaksi, ettei sä lähde sit mihinkään. Noin. No mitä? Sä satana otat sen. No niin. Jääkaappi kiinni, muuten tulee kylmä tänne kämppä. Noin. Sit vielä televisio herralle päälle. No, sieltä tuleekin meikäläisen lempiohjelma. No, siinä oot ja pysyt. Ja katokin saatana, jos aamulla oot lähtenyt johonkin, niin... Näin. Onks täällä jotain? On siellä. Saat loput. Kyllä! Nyt tää on hyvä. Tää jakson nimi on sit varmaan Iskä tuli kotiin. Hyvästi! Käydään piruuttaan nukkumassa nyt ja sit katsotaan näkyykö herraa vielä aamu. Tai mikä tää nyt ikinä, paljon kello nyt ikinä olikaan, mutta kuitenkin. Jumalauta, se on siellä vieläkin! Kyllä. Kyllä, siitä nyt tuli meidän isähahmo. Vihdoin ja viimein mun ei tarvi olla enää yksin kotona, kuka perkele tänne soittaa. Halo! No, se on Teemo tätä kyläkaupalta, terve. Sulla on täällä paketti odottelemassa. Ainakin tähän osoitteeseen tuli se, tää nimi on vähän outo, mutta... Saat sä silti isäspoikia olla? En oo kun mä oon kukon poika. Kukko on täällä, se on nyt miu isi. Helvettiä sä nyt siitä soitat, saatana määly. Moment of the truth. Voi jumalauta, se on lähtenyt. Fuck you, äijä. Ei sit halunnutkaan olla Uunioaapion isäpappa. Kuka nyt haluais, mutta... Käydä nyt pärkkele. Mitäs kellöön? 6 aamulla kohke, ilmeisesti. Käydään nyt pesulla ja sit lähdetään katsoa sitä Teemoa. Tuli muuten siitä mieleen, että... Saada
jos se roikku siellä se tilaus, niin sen takia me ei saatu varmaan sitä tilattua. Mene perkele helvettiin sitä ruohoa leikkaamasta, nyt vittu kuule omia ajatuksia. Siis tuolla ulkona. Tilaa nyt! Ei johtunut siitä. No käydään sitten Junapukilla ja lähdetään sit hakee meidän skoopi. Ja juoksupensat. Tää on kyllä jännä, että kun tää kusee, niin tää likaantuu tää ukko. Et kuseeks tää niinku aina housujen läpi vai kuseeks tää aina päälleensä vai mikä helvetti tää juttu tässä? Matta musta spräy mukaan. Ja sitten oli punainen spräy, koska mä en jaksa kuitenkaan ajaa enää takas sieltä teimolta, niin me duunataan siellä se konepellin vaihto. Toi kukko saa toimia meidän isähahmona nyt sitten tästä eteenpäin, niin on se kiva, kun isi soittelee nyt sitten joka ilta kotiin kello 2 aikaan, että miten minulla menee. Ei tu... Eikä tullutkaan niin. Sinne vaan sekaan, sieltä on ennenkään ketään tullut. Mitä helvettiä se kello niinku on? Älä väitä, että se kauppas on mukaan auki. No kyllä mä nyt perkeleen osat hae halusit tai et. Mä sit ihan teimos, että tällai toimii. Ovi auki, saatana. Jahas, nyt on taas täällä melkoinen läimä käy. Hunger! Laitetaanko sitä pullon jaloviina ja asbestihanskat? No ei laiteta, kun laitetaan kuule perkulle tuu. Laitetaan siurta juoksu, lepet skepet ja... Sitten on mielestäni laitetaan tuollainenkin tuosta vielä. Häääääääää! Ojaa, se piti maksaa. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. No niin, kun mä leuistasin, että kyllä hene veti hauska ukkeli. On se kyllä perkele hieno. Sit kun muistas vielä, että miltä toi oli. Kiinni toi konepelti. Adui? Mä toi konepelti nyt millä monella voin olla kiinni. Paris. Sit 2-2. Se on aivan selvästi... kutonen. Oliks se mukaan kutonen? Voiko teille kutonen? Kas perkele, ensimmäistä kertaa osu ensimmäinen kerta. Kedui. Sitten millä sääsimme, et fireburn glass. God damn, you look so much of a hood bin. No millä se? Jaa, eiks tätä laiteta? Ei, no eipä tätä laiteta muilla kuin noilla. Sit kun me vähän muolataan sitä vielä, niin ai että. Ai että. Ai että. Joo, hyvä kun laitoit senkin. Jumalauta, kuinka ruma siitä tuli! Mites tän kanssa? No, se on ihan eri sävyinenkin. Perkele. No en tiedä, toi olisi kyllä. No on se niitä aika uljassa toisaalta kyllä, mutta sit taas on toi orkkiskonepelti. Mihin vittuun se hävis? Mihin helvettiin se hävis?
Semmoinen siitä nyt sitten tuli. En mä kyllä ihan viitti maksaa sitä 23 tonnia niinku siitä, että mä saan vaan pelkän konepellin maalattua tällä taiteilijan näkemykselläni. Joko me pidetään toi, tai sitten etsitään se saatana konepelti sitten joskus seuraavissa jaksoissa, joskus en osaa sanoa mitään ajankohtaa, koska tulee seuraava pätkä, koska tästä loppuu tekeminen. Tai on loppunut jo itse asiassa aikaa sitten. No se olisi se kaatopaikalle jo pitkä matka, niin teemme sillä viisi, että käydään Teemolta hakee kyrsäpotut vielä. Ja pari kaljaa. Tees äijä kyrsäpotut ja vähän vitunäkkiä. Ja niin ne juoksupensakki pitää vielä ottaa. Joo, kiva kun lätkäsit sen tollain. Kiitos! Pitäisköhän sinun lopettua vielä kuin tolopilla? Ensimmäinen kalja, saatan. Sitäkään on juonut vielä. Mitä? Pitikö sekin kaataa vielä? Anas toinen vielä. Kyllä se on päälli. Noin nuoret miehet ihan miehen otteet, kun on kaljaa juonti. No niin, kun on yhden kaljan juonut, niin se on kyllä ihan miehen työ kyllä. Kyllä Teemo on ihan oikeasti. No kiitos. On muuten ensimmäinen kerta, kun käy tollaan, että joku osa tippuu maalle. Sammuta kone käytön ajaksi. Täytön ajaksi, eikä käytön ajaksi. Kaskus sammutan. Tähän on tullut korkki. Koskako me saadaan toi lätkä siihen? Pitkä pois. No seuraava pelikerta alkaakin sillä, kun Teemo soittaa. Jee, saatana nurikka kävi täällä hakemassa bensua, eikä käynyt maksamassa. Ihan turha nuomaus näyttää täällä näin perfellä kertaakaan. Ollako täällä konepelti minulle? Ollako, eikö olla? Jaa, se dumohan se siellä, hyvä. Ai, kukko dumppaa tänne nää tyhjät. Nää pitäis varmaan jossain vaiheessa käydä vituralla hakemassa täältä. No on se hyvä nyt, että saatiin toi pelastettua. Pistää sut kyytiin. Ei jää sitten matkasta. On tää kyllä hieno pitää olla orkkiksella, kun tässä on näitä tämmöset hienot satana tämmöset tekstit ja tämmöset jutut tässä konepellissä. Sitten tää on sama värin. Ja se oli sitten sellainen jakso. Seuraavasta jaksosta en osaa sanoa yhtään, koska semmonen tulee ulos. Se tulee ulos sitten, kun seuraavan kerran tätä jaksaa pelata. Ihan sama, vaikka tulisi päivityksiäkin. Ellei tuu joku ihan yviri päivitys, mutta se on noin prosentin todennäköisyys. Mutta kuitenkin erittäin paljon kiitoksia jälleen seurasta juttista. Kiittää ja kuittaa jälleen. Jätä videolle peukkoja, spirit ja kommentoi ihmeessä. Ennen näemme taas. Moro, morjesta!